kutsuimme 60 esimiestä strategian kickoffiin. Ei pidetty isossa auditoriossa, vaan pidettiin videokokouksena. Kutsu lähti tunnin videokokoukseen. Uteliaat olivat odotukset. Tavoitteena oli briefata strategiaprosessi ja saman tien tunnistaa nykyisiä kasvuoletuksia. Toimitusjohtaja avasi kokouksen, näytimme prosessin ja sitten heti perään jakannumme 12 ryhmätyöhuoneeseen nappia painamalla. Porukka keskusteli kasvuoletuksista ja saimme digitaululle vastaukset. 77 kommenttia, wow! Kokouksen jälkeen kasvuoletukset kategorisoitiin ja priorisoitiin. Ajatuksena oli haastaa ne kasvuoletukset, jotka eivät enää tuota riittävästi kasvua, ja vaihtaa ne uusiin parempiin. Ihmiset oli tosi ihastuneita tehokkuuteen. Ajatella, että saa olla mukana luomassa strategia alusta alkaen ja oma ajattelua arvostetaan näin. Innolla odotetaan seuraavaa yhteistä sessiota.